Olli-Pekka Ojala, lauantaina nyt saadaan sitten vihdoin kausi käyntiin. Kuinka odotettu päivä tuo TPS-ottelupäivä on? No kyllä sitä nyt tässä kun rupeaa laskemaan, niin 6-7 kuukautta on odotettu. Tosi odotettu ja tosiaan toi koronatauko tossa lusittu niin sanotusti ja ollaan kyllä valmiita pelaamaan. Että tosi mukava päästä pelaamaan. Niin, minkälaisessa valmiudessa joukkue on nyt sitten kokonaisuudessaan kautta ajatellen? No joo, muutaman totta kai varmaan olikin tossa lehti tai oli jossain jo puhetta siitä Keilini, eli tosi jenkkipelain tilanteesta, että se vähän harmillinen juttu, mutta muuten niin ollaan kyllä tämän pääsiäisen jälkeen päästy reenaamaan ja siitä päivästä asti tehty nyt hommia niin kuin tuon koronatauon jälkeen, niin ollaan kyllä niin valmiita kuin voi olla, että ei tarvitse kyllä sen suhteen selitellä. Niin, miten tämä keskikentäinen Keilin kortteinen pois lähteminen, miten se tullaan paikkaamaan? No, tuossa pelissä vähän tiputetaan ehkä vähän erilaisia rooleja, mitä lähtökohtaisesti oltiin mietitty, että varmasti Pekolli tippuu vähän alemmaksi pelaamaan ja sitä kautta niin kuin se ei aiheuta muuta kuin pelaaja, niin kuin erilaisia pelaajatyyppejä tulee ja sitä kautta vähän ehkä eri tyylistä peliä, mutta se Keilinin tilanne on kumminkin ollut meillä jo jonkun aikaa tiedossa, että on pystytty harjoittelemaan kyllä ilman häntä. Tullaanko häneitä korvaamaan nyt tässä kauden mittaan sitten ehkäpä ulkopuolella tulevalla pelaajalla? Saa nähdä, että toivottavasti, että tuo keskikenttä on meille, mihin me on hankittu pari vahvistusta ja on tullut epäonnekkaita niin kuin loukkaantumisia siihen, niin se on ehkä se keskikenttäkeskus se kapein. Niin kyllä meillä tarve siihen on, koska aika tiivisen tahtiin pelata, niin uskoisin, että jossain vaiheessa niin saadaan siihen lisäapuja. Kautteen lähtökohdat ovat monellakin tavalla hyvin erilaiset kuin vuosi sitten. Mikä joukkueessa on kokonaisuudessaan sinun mielestäsi muuttunut eniten? Laatu on noussut. Et meillä on niin kuin nyt joukkueelle niin kuin hyvin laadukkaat pelaajat, jotka voi ihan milloin tahansa, kenet tahansa laittaa kentälle. Et se on noussut ja se on tarkoittanut sitä, että niin kuin noiden ulkomaalaisten pelaajien myötä, niin meidän päivittäinen ja totta kai kotimaistenkin uusien pelaajien päivittäinen tekeminen on laadukkaampaa ja sitä kautta kun kaikki myös voi puhua ihan niin kuin kokeneemmistakin pelaajista, niin ne on kyllä ottanut hyvin, on mennyt joka osa-alueella eteenpäin. Et sillä tavalla niin kuin kokonaisuudessa on paljon parempi lähtökohta. Minkälaisia elementtejä joukkueen pelaamisessa kannattaa seurata tulevalla kaudella? No varmaan tulosta on ollut, uskon, että tehdään maaleja. Että varmaan voi olla, että meidänkin päähän jonkun verran niitä varsinkin alkuvaiheessa tulee, mutta kyllä me idea on se, että me halutaan niin kuin tehdä maaleja ja pelata viihdyttävää futista ja se tarkoittaa välillä, että virheitä tulee varmaan omaankin päätyyn, mutta että se on ehkä se näkyvin juttu ja että hyökkäyskalusto, yleensä hyökkäyspelaaminen, niin uskon, että on aika vaarallista ihan ketä tahansa vastaan, että se HJK-peli on varmaan se osoite, että pystyt siinäkin tekemään 4 maaliin. Kauden avauksessa vastassa on Turun Palloseuraa, minkälainen joukkue vastaan tulee? Vaikea sanoa tässä vaiheessa. Tunnen valmentaja, hän on valmentanut samoin aikaan kuin mä olin pallokissassa liigassa. Uskoisin, että kurialaiset puolustavat, tiivisti puolustavaa ja sitten tullaan aika suoraviivaisesti etenemään kuin palloa saadaan. Et semmonen aika voi olla aika hankalakin vastustaja. Mutta uskomus siitä, että mitä pitemmälle lauantaina pelataan, niin sitä varmasti rupeaa niin kuin homma meille kääntymään. Mutta kauden avauspeli ja tuommoinen vastustaja, niin kyllä se on niin kuin varmasti tiukka matsi tulee. Miten vahvasti joukkueen pelaaminen on purettu atomeihin ja mitenkä sitten TPS vastaan isketään? No joo, käytännössä sitä atomeihin purkamista on tapahtunut tässä koko 6 kuukauden ajan ja nyt on pyritty vaan niitä hienosäätöjä tekemään ja sillä tavalla ei ole vastustajasta hirveästi kumminkaan mitään videomateriaalia, niin oman pelin kautta ja sit valmius reagoida sen pelin sisällä on aika hyvä meillä. Et jopa niin kuin 5 pelaajavaihdolla, että sehän on ihan suoraan meidän etu, että me pystytään 5 vaihtoa tekemään. Niin pelkästään jo se pelaajan vaihtaminen kesken ottelun, niin pystytään vaihtamaan aika lailla sen pelin kulkua. Aino Kröker, kaus saadaan vihdoin nyt lauantaina käyntiin. Millainen fiilis päästä pitkästä aikaa tosi toimii? No hyvä fiilis tietenkin, että pitkä aika odotettu ja nyt kun vihdoin pääsee pelaamaan, niin aika innokkaat ja odottavat tunnelmat. Viime kaudella iskit naisten liigassa 8 maalia. Onko tulevalla kaudella lupaa odottaa vieläkin kovempaa maalisaldoa? No kyllä se tavoite ainakin on, että enemmän tulisi kuin 8 maalia, niin katsotaan miten käy.
pelaajan silmiin, jos mietitään vaikka joukkueen pelaamista nyt tällä hetkellä, niin onko joukkueen pelitavassa tullut mielestäsi muutosta viime kauteen? No eteenpäin on menty, että oikeastaan sitä samaa pelitapaa ollaan jatkettu ja ainakin poikia vastaan tuossa viikonloppuna pelattiin, niin ihan hyvältä näytti ja hyvillä fiiliksillä voi lähteä Tepsin kaatua. Joukkue näyttää silmin nähden rimpsieltä ja iloiselta ja hyvähenkiseltä porukalta. Minkälainen tunnelma tuolla joukkueen sisällä nyt ollut tässä ottelua edeltävällä viikolla? No ihan hyvät tunnelmat ja just kaikki odottaa, että pääsee tosi toimiin kentälle, niin hyvät fiilikset. Mitä itse odotat Tepsiltä? Minkälainen vastustaja se on ja mitenkä sitten Tepsiä vastaan päästään murtautumaan maalipaikoille? No Tepsi varmaankin semmoinen perushyvä joukkue, että tietenkin ei ihan kaikkea tiedä, muun muassa niillä uusi hyökkäjä siellä, niin mielenkiinnolla nähdä, että minkälainen hän on. Mutta kyllä se on varmaan ihan voitettavissa oleva ottelu ja pitäisi sieltä voitto tulla. Montako maalia lupaat yleisölle? No yhdestä lähdetään, yksi ainakin.